Väyrynen ei ole vielä suostunut ottamaan vastaan kansanedustajan paikkaansa, koska hän ei ole saanut keskustapuolueelta lupausta puhemiehen tai ministerin tehtävistä. Eduskunnalle Väyrysen järjestämä tilanne on outo. Jotta minun olisi järkevää ja äänestäjiä kohtaan oikeudenmukaista ottaa tämä paikka vastaan tänä keväänä, niin minun täytyy olla tehtävä, joka on vähintään yhtä vaikutusvaltainen kuin nykyinen asemani Euroopan parlamentissa. Ei sitä voi kieltää. Kyllä tämä on kiusallinen. Ei minä usko, että eduskuntaa pompotetaan, mutta ei tämmöinen tilanne tietysti kovin pitkäaikaisena voi. Jotta minun olisi järkevää ja äänestäjiä kohtaan oikeudenmukaista ottaa tämä paikka vastaan tänä keväänä, niin minun täytyy olla tehtävä, joka on vähintään yhtä vaikutusvaltainen kuin nykyinen asemani Euroopan parlamentissa.